Niin, tervetuloa vaan kaikille. Eli tänään oli sitten meidän ensimmäinen video tälle kanavalle. Että eli tää on mun ja tän Kaptain Juppen kanava. Eli tänään perustettiin tänään ja näin me ei aina tulla kuvaa yhdessä. Ja näin, että kumminkin nyt mä teen yksin tämän videon, koska Juppe ei ole onlineissa. Ja näin. Mut huomenna varmaan tulee yhteinen video. Toivottavasti. Noin. Tänne tulee enimmäkseen Minecraftia, Outlastia ja jotain kaikkea. No en mä tiedä Outlastista, koska mä kuvasin sitä omalla kanavalla. Outlasti ei tule. Siis mä oon huono puhumaan yksin tällöin video olla. X-combo. Se meni aika GF-asti. Ja tää ei oo Master MCPVn skin, mä oon muokannut tätä siitä. Ja voitte vaikka mennä kattoo Master MCPVn videoita. Et mä en ole matkin, tai siis mä oon ottanut, että tää ei oo samanlainen skin kuin sillä oikeesti on. Mä vaan tykkään sit Master Skinistä, niin mä päätin, ettei mä matki sitä, vaan mä vähän muokkailen sitä semmoiseksi, että se kelpaa mullekin. Onks noi tiimi? No se nyt meni aika. Sinne meni. Mitä? The fuck, dude? Onks noin tiimi? En mä tiedä. Nyt mä tiedän sen, että me mennään niitten saareen. Noin. Eli mä voitin nyt tän matsin ensi kertaan. Se olisi sitten moro mun puolesta ja sitten ensi video tulee varmaan Kastle, tai siis täällä Juppelta tai multa tai sitten meiltä molemmilta. Katso nyt mitä tuleva pitää. Se olisi sitten ensi kertaa moro.